kohtalaisen iso kauppa. Ja sitten ei muuta kuin nimi ja paperiin. Kiitos. Kiitos, Hannu. Kiitos. Kiitos. Me tehtiin tosi iso asia Koutajoen taimenen hyväksi. Eli kun puhutaan Koutajoen vesistöstä, niin puhutaan Kuusinki, Oulanka, Kitka. Ja puhutaan tosi alkuperäinen uhanalainen kanta, mikä on tosi vähissä. Eli Oulankajoen, Kitkajoen kannat on tippunut vuosi vuodelta. Ja luulisin näin, että tämän hankkeen perusteella niin meillä on hyvä edellytys siihen, että nämä taimenkannat saadaan nousemaan ylöspäin. Ja ainakin mulle, mitä on sanottu, niin kaikki tutkijat kertoo näin, että jos me saadaan Kuusinkijoen taimenkanta nousemaan, niin samalla nousee myös Kitka- ja Oulankajoen taimenkanta. Ja silloin on Kuusamolle tosi iso merkitys. Ja edelleen tämä puhe lähtee käyntiin siitä, että Kuusingin, Oulangan ja Kitkajoen taimenen puolesta, niin mä kiitän teitä kaikkia, ketkä olette vaikuttaneet tähän lopputulokseen. Ja tähän liittyen Hannulla on ollut iso ja meidän välisellä neuvottelulla niin iso merkitys. Ja kiitos Koskienergialle ja Hannu sulle siitä, että tähän lopputulokseen on päästy. Voimalaitos on aikanaan tehty tarpeeseen sähkön tuotantoon, jota on tarvittu jälleenrakentamisen haja-asutusalueilla. Aikanaan Imatran voiman miehet on helikoptereilla kierrelleet 50-luvulla isäntien luona ostamassa vesioikeuksia rahasalkku mukana. Esimerkiksi Kuusamossa osa isännistä on myynyt kahteen kertaan niin Imatran voimalle kuin Pohjolan voimalle vesiosuudet. Ja nämä isännät, jotka ovat onnistuneet tämmöisiä tapauksia tekemään, niin ne ovat ostaneet traktorin sillä rahalla. Eli ei puhuta enää mistään pienistä summista. Mutta tänä päivänä tuon sopimuksen perusteella tuo voimalaitos on tullut sähkön tuotannossa tiensä päähän. Kuusinkyykin kuntoon ry:n syntyminen oli kaikkea muuta kuin varmaa. Allekirjoittanut sai mandaatin Kiitämän kalastuskunnan toimesta kesällä 2022. Muutaman kuukauden asia on hautuessa, jopa unohtuessa, ehkä tarkoituksella, koska tunsi, että ei täällä ole mitään mahiksia onnistua. Se tuntui tosi mahdottomalta toteutua, ja ei käynyt edes mielessä syksyllä 2020 niin vie tätä asiaa eteenpäin. Kuitenkin istuin erämaassa 2020 elokuun 19. päivä Kuusamon eksymävaarassa karhumetillä. Ja oltiin aloituspäivän aattona nuotiolla, illan tummetessa ja nuotion valossa. Tulen loimussa vastapäätäni istui savun seassa kaksi miestä. Ja katsoin tulta pimeässä illassa rentoutumisjuomaa vähän maistellen, mietiskellen seuraavan päivän karhunmetsästystä. Yhtäkkiä välähti. Nyt mulla on mahdollisuus kysyä vastapäiseltä mieheltä, että mitä mä teen. Ja päätin lähteä kysymään omassa mielestäni, että lähtisiköhän voimalaitoksen ostoon mukaan. Sitten mietin varmaan 5 minuuttia, viitinkö, kehtaanko, uskallanko kysyä tätä asiaa. Hetken mietiskelyn jälkeen rohkaistuin ehkä voimajuoman ansiosta ja päätin kysyä. Ja kysyin saman tien suoraan vastapuolen istujalta, lähetkö mukaan voimalaitoksen ostoon. Mitään selittämättä etukäteen. Kuuntelin ja hiljaisuus laskeutui nuotiolle. Meni muutama sekunti. Mitä kuului savun seasta? Ja jopa säikähin siihen ääneen. Niin minä vastasin siihen, että ostetaan Kuusingin voimalaitos. Hetken hävetti koko kysymys. Mutta sitten se vastapäätä istuva mies nousi seisomaan, tarjosi kättä, mietin hetken, tartuin lujasti käteen kiinni. Sen jälkeen loppu on historiaa. Ja tämä mies istuu täällä tänään, Ilkka Herlin. Kiitos Ilkka, siitä alusta. Tuo luja kädenpuristus aloitti Kuusinkijoki kuntoon synnyn. Ensimmäisenä kiitos Kuusamon kaupungille. Eli välittömästi tämän jälkeen, kun Ilkka kertoi, että lähtee mukaan, niin olin yhteydessä Kuusamon kaupunginjohtaja Jouko Manniseen. Ja
serkkuuni Tuomo Hänniseen, kaupunkihallituksen puheenjohtajan, siitä, että mulla pitää saada lausunto, että Kuusamon kaupunki tukee tätä hanketta. Ei mennyt aikaa, Jouko soitti, että sulla on semmoinen lappu. Ja asiat lähti etenemään tosi hyvällä vauhilla, mutta sitten tärkein. Eihän meillä ollut mitään tietoa, että myöpikö Koskienergia. Ei ensimmäistäkään yhteyttä ollut vielä ollut. Ja sen jälkeen Hannun kanssa, eli Koskienergian toimitusjohtaja Hannu Ruotsalaisen kanssa, niin ensinnäkin kiitän hyvästä yhteistyöstä. Ja olet ollut aina sanasi mittainen mies, mikä on tänä päivänä liiketoiminnassa niin tosi hieno arvo. Kaikissa neuvotteluissa, joskus jopa tiukissa, niin olet aina pitänyt sanasi. Mitä olet luvannut, niin ne on aina näkynyt paperissa. Kiitos siitä. Yhteistyö kanssasi on toiminut tosi hyvin ja edelleen tässä lopuksi terveisiä voit viedä myös omistajille hyvästä yhteistyöstä. Kiitos maan hallitus. Nousuhanke ja nousuhankkeen myöntäjä maa- ja metsätalousministeriö, niin en mä tiedä, oltiinko me Markun kanssa niin luotettavia, kun otettiin eka kertaa yhteys Vaittisen Mattiin ja Teppo Säkkiseen, ministeri Lepän erityisavustaja. Ja sinnekin sattui hyvä tuuri, että Teppo oli kotosi Posiolta. Ja Teppo tunsi etukäteen Kuusinkijoen ja Matti Vaittinen istuu takarvissa, niin ollut tuki ja turva meille monessa asiassa. Niin nämä miehet hommasi meidät ministeri Lepän luokse reilussa viikossa. Ja Lepalona käytiin, meni puoli tuntia, niin meillä oli 2 miljoonaa rahaa. Ja siitä tämä hanke lähti tosi hienosti käyntiin. Kiitos siitä ministeri Lepälle, Teppo Säkkiselle ja nousuhankkeen vetäjälle Matti Vaittiselle silloin. Niin te luotitte Kuusinkijoki kuntoon ry:n antamalla kaupan rahoituksesta puolet tosiaan heti alussa. Sitten iso kiitos Rovaniemen, Oulun ja Uudenmaan elylle. Minä olen kuullut monta kertaa pitkän urani aikana, olin autokouluyrittäjä Espoossa 20 vuotta ja oli aika iso autokoulu ja joutui tappelemaan joskus viranomaisten kanssa yhteistyöstä ja ihan käytännössä täysin selvistä asioista, niin monta kertaa tehtiin tikusta valtava mänty ja mitä oli vaikea kaataa. Mutta tässä hankkeessa sanon, että elyn virkamiehet, meillä on ollut hieno Aurora Hatanpää, meidän ohjausryhmän johtaja Oulun elystä, niin me ollaan yhdessä viety hienosti asioita eteenpäin. Ja se on yksi, mikä on tosi tärkeä tuki ja turva, varsinkin viimeisen puolen vuoden aikana. Kiitos siitä tosi paljon. Kaikille ohjausryhmän jäsenille, mikä muodostuu hyvin pitkälle elyn virkamiehistä, ja he ovat auttaneet lakikautta avustusmahdollisuuksista, niin se yhteistyö on ollut tosi näkyvää. Ja yksi, mikä on, kannattaa korostaa, niin on se, että kuka olisi jaksanut tätä vapaaehtoistyötä tehdä tällä tavalla, eli tämmöistä tukea olisi. Ei varmasti kukaan. Ja tähän liittyen eritoten Oulun ELY-keskus, meidän ohjausryhmän tosiaan puheenjohtajalle Aurora Hatanpäälle, kiitokset tosi suuresta avusta hankkeellemme ja sitä kautta ollaan menty eteenpäin. Sitten myös tärkeitä asioita. Kiitos kaikille lahjoittajat, niin suurempia summia kuin pienempiä antaneet. Ja en halua hirveästi nostaa esille, koska mulla ei tänä päivänä ihan paljon lupia ole vielä, että saa julkistaa. Mutta nostan kuitenkin esiin muutamia nimiä. Kuusamon kaupunki, valtavan vahva tuki niin tälle hankkeelle. Se on hieno asia Kuusamon luontokaupunkina imakolle. Ja vastaavasti, kun mietitään sitä, että ollaan puhuttu pitkään kesämatkailun kehittämisestä, niin tämä, jos yksi asia, kun hoidetaan loppuun, niin on valtava hieno. Kiitos Luonnon perintösäätiölle. Tämä Luonnon perintösäätiö on, meillä on esisopimus valmiina siitä, että ostaa nuo maa- ja vesialueet meiltä. Kiitos yksi tärkein tukija, kannustaja, auttaja. Niin ilman Ilkka sinua, niin
että tämä hanke on lähtenyt käyntiin. Ilman sinun tukea, hienoja neuvoja, pitkä kokemus Itämeren suojeluhommista, niin annan tälle tosi suuren arvon. Ja nimenomaan siitä, että jos me ja kun pelastetaan tuo Kuusamon Koutejoen taimenkanta, niin sillä on vielä suurempi arvo. Koska sille tätä työtä tehdään, ei millekään muulle. Lähi-Tapiola, Kainuu, Koillismaan toimisto, Rukakeskus, Kuusamon osuuspankki ja sitten tärkeänä yhteistyökumppanina niin on 4 kalastuskuntaa Kuusamosta, eli nykyisiä osakaskuntia, on Vuotunki, Suidinki, Kiitämä ja Heikkilä osakaskunnat sekä kylien yhteisten vesialueiden osakaskunta. Ja meillä on hallituksen jäsenenä Kuusinkin kunto ry:ssä joka osakaskunnasta ollut 2 jäsentä vähintään. Ja me ollaan sitoutuneet kaikki siihen, että jatkossa siihen ennallistamishankkeen luomiin vaatimuksiin, ja yksi mikä on kova vaatimus tulee olemaan varmasti, niin muutaman vuoden verkkokalastusrauhoitukset, myös jokikalastusrauhoitukset tulee voimaan. Ja viime perjantaina oli Kyvökin kokous, mistä käytiin läpi, ja Kyvökkikin antoi suostumuksen siihen, että Kuusinkijoen taimen pelastetaan, mikä tarkoittaa ehdottomasti suuria istutusmääriä ja sitten rauhoituksia. 100 yritykset ja yksityiset lahjoittajat, niin olette olleet suuri tuki ja turva tosiaan tämän hankkeen onnistumiseksi. Ja yksityisiä lahjoittajia on ollut 100, en ole tarkkaan laskenut, koska ei saatu tilastoa, mutta se on ihan tosi iso määrä. Ja vanha perinteinen sanonta, pienistä puroista se iso virta kasvaa, niin tässä se on käynyt. Kuusinkijoen kunto on hallitus. Kaiken perusta on luottamus, on mukava ollut toimia, kun homma on pelannut tosi hyvin. Myös sihteeri Markku Tuunperi, olet kestänyt hyvin käytöstäni niin hyvinä kuin vähemmän hyvinä aikoina hankkeen aikana. Ja ehdottomasti olen välillä purkautunut, tuskastunut jopa ehkä itseeni, en ihan lähinnä sinuun, mutta kuitenkin kahdestaan on ollut tosi hyvää tehdä töitä. Lopuksi kiitos myös tuesta perheelleni. Tämä on ollut järkyttävän iso hanke, työn täyteinen hanke, ja edelleen väitän, että 2 vuotta sitten, kun tämä homma lähti käyntiin, niin joku olisi mulle sanonut iltanuotiolla, että tuo voimalaitos maksaa 3,8 miljoonaa, niin mä olisin lähtenyt karhunmetille. Mutta onneksi me ei etukäteen tiedetty sitä, ja nyt meillä on tuo raha kasassa, ja edelleen voi väittää, että ottakaa mallia tämmöisestä hankkeesta. Tämä on tosi hieno hanke. Minä kiitän, arvoisa ministeri, niin tästä tilaisuudesta ja tästä hankkeesta. Ja yksi, mikä on lähtökohta ollut tälle koko hankkeelle, on oma isäni. Pienenä poikana 60-luvun lopulla, 8-vuotiaana, oli isän verkkoairollinen, ja isä kertoi aina, että Kiitämäjärvessä oli aivan järkyttävän hyvä taimenkanta. Laski verkot milloin vaan, aina tuli kalaa. Isä vei eka kerran Kuusingille, mä olin 10-vuotias, osti mulle perhovavan, kauhea kanki, semmoinen lasikuitoinen vapa, kun siihen ei ollut mitään muita, apun vapa. Ja näin eka kerran, kun Koivumutkassa Kuusingilla rajamies väsytti taimenta ja semmoinen 4 kilon taimenen sai. Ne ajat on syöpynyt mieleen ja oma isäni ja nämä muistot, niin on varmaan suurin syy siihen, että lähdin vetämään. Kiitoksia. Arvoisa allekirjoitustilaisuuden osanottajat, kaikki Kuusinkijoki kuntoon hankkeen aktiivit, sidosryhmien edustajat, miehet ja naiset. Se on yleensä, kun politiikassa mukana on ja samoin kaikissa yhteisten asioiden hoidossa hallinnossakin, niin usein joutuu semmoisiin ongelmallisiin tilanteisiin ja sellaisiin niin kuin vaikeisiin hetkiin, ja yleensä on vain niin kuin ikäviä asioita joutuu niille sanoja hakemaan, niin mekin joudutaan hallituksessa ja eduskunnassa usein, mutta sitä suuremmalla syyllä on todella mukava olla sellaisessa tilaisuudessa, jossa on vain positiivista, en näe niin kuin mitään kielteistä tässä hetkessä, kun tämä iso kauppa on nyt toteutettu, kauppakirjat allekirjoitettu, ja tämä hanke nytkähtää voimakkaasti eteenpäin. Tämä on suuri ilo ja kunnia olla valtiovallan puolesta täällä puheenvuoroa
käyttämässä. Hyvät kuulijat, aina kun me puhutaan ympäristöasioista, luonnonvarojen käyttämisestä, niin me menemme siihen YK:n kestävän kehityksen periaatteesta ilmenevään kolmioon. Sosiaalisuuteen, taloudelliseen kasvuun ja menestykseen ja sitten siihen pohjaan, mikä tietysti kaiken pohjana on, eli ympäristö ja ekologinen kestävyys. Ja sen tasapainon hakeminen ei ole helppoa. Siinä on monenlaisia ristipaineita, monenlaista jännitettä, mutta minusta tässä Kuusinkijoki-hankkeessa on malliesimerkki sellaisesta tavasta, miten me voidaan yhteensovittaa kaikki nämä intressit. Voi tulla win-win-win. Kolme voittoa voi tulla. Tässä voittaa luonto, ympäristö, meidän ekologinen kestävyys. Tämä on upea, voimaannuttava hanke, niin kuin äskeistä koskettavasta puheesta kuultiin. Tämä on ollut valtava yhteisöllinen ponnistus. Lisäksi tämä avaa valtavia hienoja taloudellisia mahdollisuuksia. Ja totta kai on mukavaa olla puhumassa tällaisessa tilaisuudessa, kun olen itse kuusamolaissukua, kuusamolaisjuurinen, 50% geeneistä on sieltä. Joku voisi sanoa, että sen kyllä huomaa. Mutta ihan pientä historiaa meidän mukaanoloon, valtiovallan mukaanoloon. Vuonna 2021 tosiaan sitoutui valtio tukemaan Kuusinkijoen vesivoimalaitoksen lunastamista, Myllykosken vesivoimalaitoksen lunastamista, Kuusinkijoen vapauttamisen tähtäävää hanketta enintään 50% kokonaisuudella. Ja kuten täällä on ilmennytkin, niin tämä toteutettiin tämän nousuhankkeen myötä, joka on upea hanke. Se on upea hanke myös sillä tavalla, että se on malli esimerkki ylivaalikautisesta, yli rajat, oppositiohallitus, puoluerajat ylittävästä hankkeesta, joka on toteuttanut upealla tavalla juuri tätä kolmiota, missä kaikki kestävyyden lajit on mukana. Ja tämän ratkaisu tehtiin tosiaan edeltäjäni kansanedustaja Jari Lepän ollessa ministerinä. Ja Jari lähetti erittäin lämpimät terveiset tähän tilaisuuteen. Tämä on ollut hänelle henkilökohtaisesti myös erittäin tärkeä projekti. Ja on ollut hän tosiaan oikein lämpimästi teitä halusi muistaa. Tämä, että ollaan päästy tähän tilanteeseen, että hanke on tässä vaiheessa ja kauppa on syntynyt, niin se on edellyttänyt erittäin monien tahojen rahoitusta mukana ollen. Muutamia tässä on mainittukin. Toistan ne, kun liian usein haukkuja annetaan, niin hyvä antaa kiitoksia Kuusamon kaupunki, luonnon perintösäätiöön, Ilkka Herliin, WWF Lähi-Tapiola, Kainuu, Koillismaa ja sadat yritys- ja luonnolliset henkilöt, lahjoittajat siinä. Kuusinkijoen vapauttamisella on ollut tosiaan erittäin vahva tuki paikallisväestön keskuudessa, niin maanomistajien kuin sitten paikallisen hallinnon ja poliitikkojen keskuudessa. Ja tosiaan, kun tästä puhuin edeltäjäni kanssa juuri tänään, niin hän totesi, että tämä on yksi nousuhankkeen tähän asti merkittävimmistä saavutuksista, tämä Kuusinkijoen ennallistaminen. Haluan myös valtiovallan puolesta Matti Aikiolle lausua mitä lämpimät, sydämellisimmät kiitokset tästä väännöstä. Se on niin, että niin kuin joskus sanotaan, niin ihmeet eivät tapahdu, ihmeet tehdään. Myös haluan lämpimästi kiittää Koskienergia Oy:tä ja toimitusjohtaja Hannu Rotsalaista siitä, että ollaan tässä vaiheessa ja ollaan pystytty tämän kauppa toteuttamaan. Ei ole ollut helppoa näinä varsin todella turbulentteina taloudellisina aikoina, mitä korona ja sitten tämä loukkaava inflaatio ja Ukrainan kriisi on meille aikaan saanut. Tällä Kuusinkijoen avaamisella kyetään ennallistamaan vaelluskalakantoja ja luomaan alueellista elinvoimaa ja toivottavasti vahvistamaan entisestään Kuusamon ja Koillismaan kehittyvää matkailuklusteria. Edessä on nyt sitten lisää työtä, että päästään kohti näitä unelmaa taimenkantojen elvyttämisestä. Nyt tarvitaan jokiuoman kunnostustyötä, joka toivon mukaan sitten taimenkantaa elvyttää. Tämä voimalaitos on ollut Kuusinkijoen ainoa patorakenne, joten pitkällä jo ollaan nyt sitten, kun tässä ollaan päästy eteenpäin. Työ jatkuu myös sitten kalastuksen sääntelyn osalta ja kestävillä kalastusjärjestelyillä. Kuten hyvin tiedättekin, niin nousuohjelma, jonka osa tämä Kuusinkijoen vapauttaminen on osa Marinin hallituksen tavoitetta vaelluskalakantojen elvyttämisestä ja luonnon monimuotoisuuden turvaamisesta.
Ja toteankin tässä loppuun, että toivon, että kun eduskuntavaaleihin on se 3,5 kuukautta aikaa, niin toivottavasti on sitten vaalitulos mikä tahansa ja minkäänlainen väriyhdistelmä, väripaletti syntyykään seuraavaksi hallitukseksi, niin tämä työ vaelluskalakantojen ja virtavesien eteen jatkuu myös tulevalla vaalikaudella. Toivon todella tuota sitä. Ja totean myöskin, että tämä on semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, että tätä paljon puhuttua ennallistamista voidaan tehdä järkevällä ja kestävällä ja oikeudenmukaisella tavalla. Sen ei tarvitse olla mikään mörkö, ja asioita voidaan tehdä, luonnon tilaa voidaan parantaa sillä tavalla, että kaikki voittavat, niin paikalliset ihmiset, Suomen kansantalous ja ennen kaikkea luonto. Näillä sanoilla valtiovallan puolesta tervehdin tätä arvokasta hienoa allekirjoitustilaisuutta ja toivotan kaikkea hyvää ja jatkuvaa intoa ja intohimon paloa tämän hankkeen ihmisille ja myöskin kaikkea hyvää Kuusamoon ja Koillismaalle. Hienoa, että tämä hanke nyt saadaan nyt maaliin sitten. Omat tunnelmat tässä on hieman ristiriitaiset. Koko urani on energia-alalla työskennellyt ja toisaalta hanke tarkoittaa uusiutuvan energian poistumista markkinoilta, mutta toisaalta se antaa sitten toimijoille uusia mahdollisuuksia vesistökunnostusten osalta. Ja Koskienergiakin on siellä jonkinlaisia vesistökunnostusehdotuksia aikaisemmin esittänyt ja ne ei ole lähtenyt menee eteenpäin, niin tämä on ihan hieno päätös sitten kuitenkin näille hankkeille. Tässä hankkeessa on ollut monia vaiheita. Hankkeen aikataulua on jouduttu venyttämään. Ja niin kuin Matti ja Markku on tässä todennut, se on iso työ. Se ei yllättänyt minua, että olette joutunut siihen lisää aikaa haalimaan. Ja vieläkin sitten vähän aikaa käytetään voimalaitosta kaupanteon jälkeen, mutta suuri kiitos Kuusinkijoki Kuntoon ry:lle, erityisesti Matille ja Markulle siitä. Suuri kiitos maa- ja metsätalousministeriölle ja Matille siellä, Jounille ja Nousuhankkeelle. Nousuhanke on siitä hyvä, että sillä on kykyä käynnistää erilaisia hankkeita ympäristön ja virtavesien hyväksi. Te olette ponnistellut sen nyt tähän pisteeseen. Mä oon kuitenkin vähän realisti aina ja on hyvä muistuttaa nyt, että voimalaitoksen ostaminen ei vielä ole mitään. Nyt se työmaa teillä vasta alkaa. Voimalaitoksen yläpuolelle pitää saada kalakanta synnytettyä, joka sinne palaa aina syönnökseltänsä. Pitää kuitenkin muistaa, että vaikka ostitte voimalaitoksen, niin voimalaitoksella oli toimivaksi todettu kalatie. Ja sitten mitä on paljon puhuttu, että on jatkuvia käyttökatkoja, jotka pysäyttää virtauksen. Niistä viimeisin on vuodelta 2015. Että siinä mielessä voimalaitoksen osto ei vielä ratkaise, vaan nyt alkaa työ. Multa on usein kysytty, että miksi myytte tämän voimalaitoksen. No meidän näkökulmasta niin syyt oli ihan kaupalliset. Me päästiin kaupallisesti kumpaakin osapuolta tyydyttävään lopputulokseen. Koskienergialla on muita hankkeita paljon, johon me voidaan nyt omia resursseja ohjata. Niistä on hyvin useat vapaaehtoisia ympäristöhankkeita. Valitettavasti vaan vapaaehtoiset hankkeet, vaikka Nousunkin yksi perusperiaatteista on, että vapaaehtoisia hankkeita edistetään ja niissä pitää olla vapaaehtoisuutta. Ne ei välttämättä saa sitä ansaitsemansa huomioon ja arvostusta. Tämä hanke on saanut hyvin arvostusta huomioon, mutta on kokemusta, että kaikki hankkeet ei saa sitä tarvitsemansa arvostusta. Ja usein on myös niin, että yritetään sitten kuitenkin tämmöistä pakottavia hankkeita tuoda käytäntöön ja vapaaehtoisuuden päälle, vaikka niiden vaikuttavuus ympäristölle voi olla paljon heikompi kuin se harkitun vapaaehtoisen hyvän hankkeen
joka luo sitten sen yhteistyön pohjan. Jotta Suomessa energiatuotanto olisi tulevaisuudessa oikeasti omavaraista, säässä kuin säässä, ja olisi samalla ympäristön kanssa kestävässä tasapainossa, tulisi vapaaehtoisuuteen ennakoivaan ja tällaiseen hyvään ja syvään yhteistyöhön perustuvia hankkeita suosia ja arvostaa enemmän. Pakottavan ja poteroituvan toimintamallin sijaan. Myllykoski on nyt hyvä esimerkki vapaaehtoisesta ja syvästä yhteistyöstä. Ja sen takia haluan vielä kiittää kaikkia osapuolia, että tämä tässä vaiheessa saatiin tähän pisteeseen. Joo, ministeri hienosti kiteytti, että tämä tasapaino kehittämisessä vaatii sekä luonnon että sosiaalisen, kulttuurisenkin ja talouden tasapainon. Kuusamon kaupungin strategia ytimessä on rakkaus lähimmäiseen ja luontoon. Ja tässä hankkeessa se toteutuu hienolla tavalla. Eli tämän arvokkaan taimenkannan elvyttäminen on se pääseikka ja luonnon monimuotoisuuden vaaliminen. Mutta tämä avaa kyllä hienoja mahdollisuuksia kesämatkailun vahvistamiseen entisestään. Vaikka Kuusamon kesämatkailuhan on jo Suomen vahvinta, niin siellä on silti kasvun mahdollisuuksia. Ja tietenkin se luo elinvoimaa meidän kylille. Että me halutaan, että Kuusamo on kauttaaltaan asutettu. Ja tietenkin nyt kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin on korostunut tämä itäisen Suomen elinvoiman merkitys myös turvallisuuskysymyksenä. Ja tämä itärajalla oleva joki tietenkin ja sen seudun ihmiset on yksi osa meidän turvallisuuden rakentamista. Mutta lämmin kiitos kaikille voimamiehille ja naisille, jotka on tätä hanketta vieneet eteenpäin ja on päästy nyt väliaikamaaliin. Kiitos. Matti viittasi tuohon hankkeen lähtöhetkeen, ainakin minun osaltani. Ja kyllähän se suurin piirtein näin meni se juttu. Niistä sekuntiluvuista en ole ihan varma, että kauanko siihen päätökseen meni, koska kannaltani niin siinä meni eräänlainen filminauha tai kela aivojen läpi, että mitä kaikkea, miksi lähtisi tähän hankkeeseen. Ja hyvin nopeasti löytyi sitten ne tekijät, miksi tähän lähdin. Ja ensimmäisenä mainitsen sen, että olen aika paljon Kuusamossa viettänyt aikaani ja lomiani ja vähän muutakin aikaa. Ja Kuusamosta, erityisesti Kitkajärven seudusta, on tullut mulle todella merkittävä. Ja sillä tavalla olen, ja tietenkin kaikki se, mitä vapaa-ajan toiminnan eteen on Kuusamossa tehty, niin minun muulle perheelleni on vallankin tullut esimerkiksi laskettelu merkittäväksi minulle, murtomaahiihto ja niin poispäin. Ajattelin, että tässä mulla on mahdollisuus maksaa kyllä velkani Kuusamolle ja Kuusamon luonnolle. Ja tämä oli niin kuin ensimmäinen näkökohta. Mennäkseni sitten nopeasti eteenpäin tässä puheessani, niin toiseksi mä olen oppinut todella paljon Kuusamossa vanhemmilta ja nuoremmilta ihmisiltä metsillä kulkiessa ja muuten jutellessa, niin siellä täällä ihmisten kanssa. Yksi mulle tärkeä asia oli kymmenkunta vuotta sitten, niin yksi meidän metsästysseuran kaveri, en nyt sano hänen nimeään, kun ei hän nyt oikeastaan, en ole hänen kanssaan tästä sen enempää puhunut, mutta se kysyi mutta tiedätkö Ilkka, että minkä takia tuo Kitkajärvi on noin rehevöitynyt ja ruskea? Minkä takia sinunkin niin kuin sammat kalat, niin ne on pienentynyt ja niitä on vähemmän. Mä sitten arvuuttelin, että olisiko se tuo rehevöityminen kylä tai sieltä kiihtokeskuksesta tai mikä siinä voisi olla muuten niin kuin jätevesihuolto, niin sanoin, että ei se ole. Että katoppa näitä, että mistä se tulee, se ruskea sinne. Se on näistä ojista, mitkä tänne on kaivettu. Ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä kiinnitin siihen asiaan huomiota. Sitten kun mä kuljin siellä koiran kanssa
hirviä hakee. Ja ihan sen näkee ihan selvästi. Se, missä on ojasu, niin siellä on, on niin kuin ruskeampaa vettä. Se tarkoittaa hiiltä ja typpeä ja fosforia. Ja ne on nyt sitten sen rehevöitymisen niin kuin perusaineet. Ja sen jälkeen mä oon sitten tosi paljon kiinnittänyt ja tutkinut tätä asiaa, kiinnittänyt siihen paljon huomiota, että itse asiassa kaikki Suomen järvet on kokenut saman kohtalon. Missä vaan on ollut ojitettavaa, niin siellä on ojitettu ja se on johtanut erosioon. Ja nythän tämä nyt aletaan tunnustaa laajasti. Ja nyt tuossa ministeri lähti, ja kai voi sanoa, että joutikin lähtemään. Täällä on niin kuin mahdollisesti seuraava hallituksen edustajia tai ainakin hallituspuolueen edustajia paikalla. Että nyt jos me halutaan Kootajoentaimen pelastaa ja muutkin eliöt ja biodiversiteetti pelastaa, niin oli kysymys Kitkasta tai Kiitämästä, niin me tarvitaan kyllä runsaasti lisää töitä. Me tarvitaan sitä ennallistamista. Käytännössä se tarkoittaa kyllä sitä, että meidän pitää saada ne ravinnepäästöt pysähtymään ja hiilipäästöt. Vasta sillä me saadaan järvien ja Itämeren tila paranemaan. Itämerityötähän mä oon tehnyt pienen ikäni, niin kuin tässä todettiinkin. Mutta sekin on mulle tullut yllätyksenä, että faktisesti niin metsätalouden merkitys Itämerenkin rehevöitymisessä on paljon isompi kuin mitä on kuviteltu. En nyt mene tähän syvemmälle, mulla olisi parikin sanottavaa tästä. Menen nyt sitten oikeastaan siihen ratkaisevaan tekijään ja miksi mä lähdin tähän asiaan mukaan. Valitettavasti kiitokseni eivät enää kanna näille henkilöille saakka tai ehkä kantavatkin, en tiedä. Mutta tässä kun iltaa istuttiin Matin kanssa, niin keskustelimme myös hänen vanhemmistaan aika paljon, erityisesti Matin isästä. Ja kyllä mulle tuli siis semmoinen tunne, että kyllä kovaa kautta joskus saa ihminen tulla pärjätäkseen. Ja siitä niin syntyi se, että kyllä täytyy nyt, jos Matti kerran jos yrittää, niin on kyllä isäkin joutunut yrittämään ja äiti. Et sillä tavalla, että se niin kuin kuuluu tähän kuusamolaisuuteen. Korven kanssa. Joo, näistä syistä nyt tässäkin sitä seisoo. Että kiitos vaan yhteistyöstä ja katsellaan tulevaisuuteen ja terveisiä seuraavalle hallitukselle. En tiedä onko kuulijoita, mutta mahdollisesti. Onnittelut hankkeen saamisesta tähän vaiheeseen. Se on ollut todella kovan työn takana. Siitä ei ole kahta kysymystäkään ja iso joukko ihmisiä on tarvittu mahdollistamaan. Tämä erittäin hieno esimerkki. Mun nimi on siis Saara-Sofia Siren, mä oon kokoomuksen kansanedustaja ja ympäristövaliokunnan jäsen. Ja mainittakoon, että aikaisempi Suomen vapaa-ajan kalastajien puheenjohtaja. Hyvää päivää minunkin puolesta kaikille. Janne Heikkinen Oulusta, Kuusinkijoessa. Pienen ikäinen kahlannut, pääasiassa harjusten perässä kylläkin. Innokas, jokseenkin ehkä taitavakin kilpaperhokalastaja. Tuolla Kuusinkijoella järjestettiin vuosi sitten kilpaperhokalastuksen maailmanmestaruuskilpailut ja sieltä ohjattiin myös tuottoja sitten. Kiitos. Kaupunki muistaa ja aktivistit muistaa tietysti tilaisuuden ja järjestettiin laajamittaisia seminaareja kilpailujen yhteydessä, jossa puhuttiin kestävästä kalastuksesta, kalakantojen tulevaisuudesta niin edelleen. Tässä on paljolti myös käyty sitä keskustelua, että mitä tulevaisuudessa ja mitä seuraavassa hallitusohjelmassa. Pidän tärkeänä sitä, että nousuohjelma jatkuu. Tarvitaan todennäköisesti myös laskuohjelma, koska alasvaellus on vähintään yhtä tärkeää luonnon kiertokulun kannalta kuin ylösvaellus. Ja ehkä tullaan tarvimaan myös jonkinnäköistä seurantaohjelmaa, kutupesätarkkailua ja niin edelleen. Meidän täytyy ymmärtää tämä koko sykli vaelluskalojen pelastamiseksi ja siihen ainakin me ollaan varmasti sitoutuneet. Aivan varmasti. Ja lainsäädäntöpuolella niin varmaan syytä mainita myös vesilaki, joka on ehdottomasti sellaisia ensi kauden keskeisiä uudistuskohteita, päivityksen kohteita ajatellen vaelluskaloja ja virtavesiä. Me tarvitaan myös lainsäädännön uudistamista, jotta saadaan jatkossa muitakin hyviä hankkeita mahdollisesti nopeammassakin tahdissa eteenpäin ja niitä vaellusesteitä purettua. Mutta tämä hanke oli osoitus yhteisöllisyydestä ja yhteistyöstä ja se toimii kyllä hienona esimerkkinä jatkossakin. Tammikuussa kuukauden kuluttua tulemme täyttämään AVIlle
ympäristö- ja vesistöluvat Piilijoen aukaisusta ja voimalaitoksen lopettamisesta. Ja arviolta noin vuosi menee aikaa, eli 24 tammikuussa, niin luvat pitäisi tulla. Ja sen jälkeen aletetaan pohjapatojen rakentaminen sekä sinne ohitusuomaan Piilijokeen että Kuusinkijoen voimalaitoksen yläpuolelle. Noin 300 metriä on pieni kalliosaari. Ja näillä pohjapatojen tehtävänä on ohjata vettä korkean veden aikana Piilijokeen, 1/3, ja vastaavasti sitten kuivan veden aikana, eli esimerkiksi keskikesällä, niin 2/3. Eli niillä pohjapatojen korkeuseroilla niin säädetään veden juoksu, ja se tarkoittaa sitä, että Piilijoesta tulee pääjoki, minne ohjataan kaikki kalat ennen voimalaitosta, ja ne kaikki kalat ohittaa sen voimalaitoksen niin Piilijoen uomaa pitkin. Ja se Piilijoki on kilometrin mittainen. No, meillä alkaa toinen ennallistamistyö, mikä tarkoittaa sitä, että hankkeen kustannusarvio on noin 350 000 €. Ja neljän yläpuolisen kalastuskunnan alueelle niin on jo aloitettu viime keväänä poikasistutukset, eli mätirasiistutukset. Tulemme ensi keväänä istuttamaan noin 80 kilometrin matkalle eri kutupaikoille noin 200 000 mätimunaa. Ja tämä istutus jatkuu 5 vuotta eteenpäin, on alustavasti sovittu. Ja näillä istutusmäärillä on tarkoitus kasvattaa yläpuolisiin järviin niin pysyvä kanta, mikä tarkoittaa voimalaitoksen yläpuolella ensimmäinen suurempi järvi on Suininkijärvi ja sen yläpuolella on Kiitämäjärvi kohti, kun mennään itärajaa. Ja näissä kahdessa järvessä on Kuusamon jopa parhaat muikkukannat, mikä tarkoittaa sitä, että taimenella on helppo viipyä myös talvet. Ja ennen vanhaa, mitä on saanut tuloksia tai tietoja siitä, että esimerkiksi Kiitämäjärvestä, mikä on kotijärveni, on syntynyt Kiitämäjärven rannalla, niin isä kertoi aina sitä, että joka talvi siellä järvessä oli iso taimenkanta, mikä edesauttaa sitä, että tai tarkoittaa sitä, että ne Kiitämäjärven taimenet kävisi 20 kilometrin päässä kutemassa, jopa 10 kilometriä Venäjän puolella, missä on tosi puhtaat vedet, kun ei ole ikinä ollut asutusta eikä metsäojia. Ja ne palaa takaisin näihin Syönnösjärviin. Ja osa niistä poikasista, kun ne tulee vaellusikään, niin osa myös palaa Venäjän puolelle Pääjärveen, eli sinne Pääsyönnösjärveen. Ja minä luulen näin, en uskalla luvata mitään, mutta luulen näin, että puhutaan 4–6 vuotta, niin meille pitäisi olla yläpuolella hyvä kanta. Ja lisäksi vielä totta kai Kuusinkijokeen tullaan istuttamaan koko ajan, joka vuosi, myös näitä istutuksia eri kutupaikoille, että saadaan. Ja yksi, mikä edesauttaa sitä, että nämä kalastuskunnat ja kylien yhteisten vesialue, muun muassa Kuusingin kohdalta, niin me ollaan sitouduttu siihen, että tehdään kalastusrauhoituksia niin verkko kuin uistelu kuin jokikalastukseen. Ja yhdessä näiden kalastuskuntien ja kyvykin kanssa, niin jotain ammattiapua käytetään niissä rauhoitusalueissa, mutta näitä on pakko tehdä ja muutamaksi vuodeksi. Kuusamon kaupunki teetetti tutkimuksen, ja tällä hetkellä oli siinä tutkimuksen mukaan kalastusmatkailun tulot Kuusamolle noin 800–1,2 miljoonaa. Niin kun tämä kierto saadaan kulkemaan ja käyntiin, niin puhutaan 3,5–4 miljoonaa €. Eli tällä on tosi iso piristysvaikutus Kuusamon kesä- ja kalastusmatkailuun. Ja toinen, mikä on iso asia, niin siitä Piilijoista tulee tosi hieno nähtävyys, eli kilometrin matkalla vesi laskee 10 metriä, vähän ylikin. Ja sitä kautta edesauttaa kesämatkailua, puhumattakaan siitä, että ollaan suunniteltu uutta vaellusreittiä, niin sanottu karhunpolku, ja jos se saadaan vielä käyntiin, ja lähtöpaikka on voimalaitoksen vierestä, ja se yhtyy karhunkierrokseen jossakin vaiheessa, niin sekin on tosi iso merkitys. No, voin kertoa tämmöisen, minkä on omin silmin nähnyt, että takkupyörteessä 80-luvun alussa niin eräs kalastaja, en voi nimeä sanoa, kun ei lupaa, mutta eräs kalastaja oli takkupyörteen yläniskalla kalassa ja tarttu kala kiinni. Ja kaveri meni ja nykäsi koukulla kylkeen reijän ja kala lenti kalliolle ja sain jo samassa. Se kala lähti potkimaan, kun se irtosi nostokoukusta. Siihen aikaan käytettiin vielä nostokoukkuja. Niin se pomppi alas ja syöksyttiin perään porukalla ja se meni jokeen.
ja 8 kilometrin päästä eräs toinen kalastaja sai sen kalan. Se meni pintaa pitkin, haavoittui niin pahasti, niin 8 kilometriä ja toinen perhokalastaja löytyi sen kalan sieltä. Ja en tiedä, mitä tapahtui seuraavana päivänä, että saiko oikea kalastaja sen, joka väsytti ja koukkaa. Ja, mutta tämä on yksi sellainen uskomaton juttu, että miten se voi löytyä se kala tosiaan 8 kilometriä alapuolella. Kiitos osallistumisesta tähän tilaisuuteen. Tämä tilaisuus on päättynyt. Kiitos.